Morjesta vaan tältä Natun pelivideoista ja tervetuloa kolmanteen Fortnite-videoon. Tällä hetkellä me lähdetään sitten tämmöisellä Witcher-teemalla liikenteeseen. Ja ylipäätänsä nyt mä oon niin tuumaillut semmoista systeemiä, että kun mä oon katsellut nyt vähän noita katselukertoja näistä Fortnite-videoista, niin ajattelin tehdä sillä tavalla, että jatkossa pyrin tekemään siten, että pelistä tulisi tehtyä semmoinen, sanotaan 5 videoa. Ja jos nämä niinku katselukerrat on alle 100, niin siinä tapauksessa mä tuun jättämään sen pelivideoiden määrän siihen 5. Eli en siitä sitten tee enempää. Ja niitä on sitten omasta mielestä aika turha ruveta tekemään, jos ei niitä kukaan katso. Mutta ei muuta kuin lähdetään tästä nyt sitten vaan liikenteeseen. Tästä se lähtee. Kuka siellä jo ammuskeli? Joku ammuskeli mua, mutta en tiedä yhtä, että mistä. Siitä saatiin nyt ainakin sentään tuo yksi. Tästä lähti sitten nyt toinen yritys. Ensimmäinen yritys kyllä meni kyllä niin huonosti, että mistäs mä saan ton kartan tuohon? Mennäänpäs vaikka tonne Hazy Hillside. Lähdetään käymään vaikka tuolla päin. Mikäs me tuosta nyt edes saatiin?
Joo, käydäänpäs hakkea tuo auto tosta. Tuolla mikä. Hetkinen, mikäs tämä on? Haa. Jes, nythän me saatiin apujoukkoja. Ai. Ha, ha, ha. Sehän meni hyvin. Näköjään kannattaa olla tuo mukana. Siitä saatiin heti kaksi yhtä aikaa osapuilleen. Pitäisikö me yrittää sitä? Kyllä se vaan kokeilla. Katsotaan miten käy. Ai että. Tuo pitää ottaa kyllä. Nyt toivottavasti kukaan ei minua ammuskele. Jes, mä sain tuoltakin vielä noita. Hyvä. Hyvä juttu. Hyvä juttu. Meitä on kuin kuusi enää, eli minun lisäksi on vielä viisi. Tuolla on joku. Siitä saatiin yksi. Jes. Hyvä. Katso taas. Tuolla on joku. Ei oo todellista! Voi hitto, oli lähellä. Toiseksi päästi. Kolmas ja viimeinen kerta. Voi että, oli kyllä ärsyttää. Toiseksi asti päästiin, mutta sitten... Sitten kävi niin kuin kävi. Ei sille mitään voi. Mä en tiedä, oliko siinä sitten kaksi tyyppiä. Siinä saattoi kyllä olla. Mun mielestä mä taisin saada sen yhden tyypin, joka mä olisin siinä justiinsa niin kuin ammuskeli, mutta sitten jostakin takkaa, kun se tuli sitten tää yksi tyyppi, niin... Toiseksi jäätiin. Ei auta mikään. Mutta nyt me lähdetään käymään tuolla laivalla. Katsotaan, onko täällä mitään ihmeellistä. Täällä on muuten joku muu mun lisäksi.
Missä? Taas me saatiin tää tämmönen kortti. 35. Eli täällä on nyt siis taas joku tämmönen. Sitten joku aarepaikka vai mikä tää on. Ei oo kyllä taas mitään hajua, että miten sinne mennään. Hetkinen, käväs. Mennäs tänne vaikka. No, täällä on onkohan tää joku paikka? Katso taas. Tuonnepäin se näyttää. Tossa on joku. Access granted. Tämä on nyt eka kerta, kun me päästään tämmöiseen paikkaan. Mitä täällä on? Tää on joku kuva. Aarrearkku löytyy. Tuommone. Siitä pitäisikö ottaa tuo? Mä nyt ajattelin, että kukaan muu tuu sitten ottaa. Nyt tuli joku ihme lag. Lagi. Meidän pitäis päästä pois täältä, kiitos. Pitäisikö ottaa tämä? Tää on tää ärsyttävä vehje. Minne ne ampuu? Tuonne missä ei ole niinku mitään. On siellä joku. Ei osu. Mistä? Ei. Joo, ei tuo, ei nyt mennyt oikein hyvin. Oi voi. No, mut siinä oli nyt sitten kolmas jakso Fortniteista ja jos tykkäsitte, niin tilatkaa kanavaa ja pistäkää kommenttia. Katellaan sitten jossakin vaiheessa neljännessä jaksossa, miten tässä käypi. Heippa vaan!